Moi! Mulla on tänään vieraana Matilda. Kerropa sun kanavasta jotain. No siis... Mä nyt teen tämmösiä lifestyle-videoita. Joo. Aina välillä. Joo, mä linkkaan Matildan kanavan tänne alas. Ja kerro, mitä me tehdään tänään. Me tehdään tämmönen tyhmyystesti. Siis meillä on twistinä tämmönen Bean Boozled. Eli aina jos me vastataan väärin, niin sitten spinnataan tuolta ja valitaan sieltä hyvä herkkukarkki. Jep, eli siis me ollaan katsottu netistä arvoituksia ja sieltä löytyy myös vastaukset. Ja mä voin sanoa, että mä oon tyhmä, mä oon niinku piiloblondi. Me ollaan sen tää melkein ylioppilaita molemmat. Mä oon ylioppilas. Niin, mutta mä en. Niin. Eli me tehdään niinku sillä yhdessä nää, että me ei kilpailla toisiaan vastaan. Koska muuten... Yhteispelillä. Joo. Okei, aloitetaan tää video. Ensimmäinen arvotus on mykkä papukaija. Lemmikkikaupassa oli myynnissä papukaija, jonka häkkiin oli kiinnitetty lappu. Papukaija toistaa kaiken kuulemansa. Mies osti papukaijan ja puhui sille 2 viikkoa, mutta papukaija ei sanonut sanaakaan. Mies valitti papukaijasta lemmikkikaupan myyjälle, mutta kauppias sanoi, ettei ole valehdellut mitään. Kuinka tämä on mahdollista? No mulla tuli heti mieleen ainakin, että se olisi niinku mykkä se mies. Niin. Että se on, kun se on ollut ostamassa, niin sit se on varmaan viittanut. Jep, mutta periaatteessa tuossa on niinku, et sanonut ja osti. En mä tiedä. Mies valitti. Niin, kun siinä ei kyllä sanota, että sanonut. Niin. Siinä ei sanota sanaa ääneen. Niin. No ehkä se olisi niinku, no mykkä. Mykkä. Okei, mä vastaan mykkä. Papukaija oli kuuro. Papukaija oli kuuro. No. Okei, mistä me oltais voitu keksiä, että joku papukaija on kuuro? No mut meillä oli tietysti silleen melkein. Melkein oikein. Niinku aistit. Mut miksi siitä ois sanottu, että se... Kipis. Mä sain pähkää. Siis mikä tää päärynä. Joo mäkin. Yes. Hyvin alka. Se oli hyvä. Maistuu ihan päärynältä. Missä urheilulajissa voittajat kulkevat taaksepäin ja häviäjät eteenpäin? Urheilulaji. Mulla tulee mieleen joku amerikkalainen jalkapallo. Eikö ne tyyli, mitä mä selittää? Mä en tiedä edes urheilulajei. Voittajat taaksepäin, häviäjät eteenpäin. Mitä vitsi? Mä luovutan oikeesti. Joo, okei. Köyden vedossa. Onko se urheilulaji? Ei. No en mä ois ainakaan laskenut urheilulajiksi. Mä oon ihan tyhmiä nää kaikki. Ching. Tää koira on... Joo, kyllä tää on koira ruoka. Mä haluun vettä. Tää on ihan syöttyä. Tiedätkö, mun mielestä tää maistuu lämpimältä. Mä en tiedä, miten se on mahdollista, mutta oikeesti tää maistuu lämpimältä. Tässä kohtaa mä voisin sanoa sen, että mulla on tosi huono makuaisti, että mä en edes maista kunnolla mitään. Joten jos te syötte näitä, niin oikea reaktio on tämä. Ei tämä. Minulla on 21 silmää, mutta en silti näe, mikä olen. Mulla tulee mieleen se taran... Joo, mullekin tuli mieleen hämähäkki. Ja sitten mustekala, mä en tiedä miksi. Niillä on tuli yksi silmä. Monta silmää on mustekala? Yksi, en mä tiedä. Onko sinillä silmiä? On. Vai onko? En mä tiedä. Ei tuu mieleen. 21 silmää. Me katsotaan vastaus. Moppa! No hehe! Miten mä ois jaksanut laskea? En mä edes tiedä, että nopassa on 21. En mäkään. Enkä mä edes tiedä, että niitä kutsutaan silmiksi niitä reikiä. Okei, kookos tai pilaantunut maito? Let's do this. Pilaantunut maito. Mä melkein sylkäsin sun päälle. Vitsi, toi mä... Toi ei ollut hyvä. Jos mä reagoin tollain, niin se ei ollut hyvä. Vitsi. Näyttäydyn 2 kertaa minuutissa, mutta vain kerran vuodessa. Mikä olen? Mikä logiikka tässä on? 2 kertaa minuutissa. Eikö se näy sillä aika monta kertaa vuodessa? Mutta vain kerran vuodessa. Häh? Mä tajuu. Mä luovutan. Onko
se joku... Mikä on kerran vuodessa? Kerran vuodessa on 28 päivää jossain kuussa. Ei, kun se on... kerran neljässä vuodessa on 29 päivää helmikuussa. Puhut sä karkausvuodesta? Ei, mut kun jossain kuukaudessa on vähemmän... Sille... No ei. Mitä ei siinä ole mitään logiikkaa missään. Oota. Mikä on kerran vuodessa? Mun synttärit. Munkin. Mä olin vielä tosissani sillaan munkki. Et se ei ollut läppä. Okei. Okay. Mä luovutan. Mä en... Okei. Okay. Vastaus. U-kirjain. Häh? No kun minuutti. Kaksi uuta. Vuodessa yksi uu. Ei tosta... Näyttäydyn kaksi kertaa minuutissa, mutta vain kerran vuodessa. Aa, niin. Eli siis niin, meidän olisi vielä niin jotenkin tarkastella tota. Joo, okei. Okay. Kirjoitusmuotoa. Kuka niinku tajua, että hei, tossa on niinku kaksi T-kirjainta, itse asiassa yksi T-kirjainta. Ja... Me ei osata niinku mitään. Stingisaksit ei oo hyviä. Ei sun päällä. Mä sain Tutti Frutti. Vai onks tää Sting? Ei kun, tää on Tutti Frutti. Mullakin on Tutti Frutti. Hyvä, kun pitää miettiä hetki. Onks tää Tutti Frutti? Tässä on vähän sellas, niin musta tuntuu, että tää on niinku haisevat sukat sitten. Tää on haisevat sukat ehkä. Musta tuntuu... Tää on vähän disgusting. Joo, tääkin on. Musta tuntuu, että tää on Stingin saa, koska tota... Tutti Frutti maistuu tosi alko, hyvä. Niin. Alko oli semmonen... Lupaava. Meitä on monen eri kokoisia ja värisiä. Meillä on pitkä kaula ja niissä on joskus täpliä. Pystyn näkemään... tekemään monia eri ääniä, mikä minä olen. Pitkä kaula, täpliä, kirahvi. Niin muukin tuli kirahvi heti. Meitä on monen eri kokoisia värisiä. No ja värisiä. Monia eri ääniä. Musta tuntuu, että joku soitin. Voisiko sit olla niinku, tiiätsä... Täpliä. Tyylin kitara. Niissä on välillä niitä täpliä. Niissä on joskus täpliä. Pitkä kaula on. No, kielisoitin, kitara. Kielisoittimet. Kitara. Vaaka, sä oot hyvä! High five! Mä en ois koskaan arvannut soitin. Hyvä, että mulla on sut. Tää on eka kerta, kun me saatiin oikein. Niin on. Jos on kaksi kelloa, jotka näyttävät eri aikaa, ja yksi kello, joka näyttää samaa aikaa molempien kellojen kanssa, miten on mahdollista? Kaksi eri aikaa. Voisiko se olla sillä lailla, että se niinku tyyli... En mä tiedäkään. Niin voisiko se jo liittyä jotenkin, tietää... PM ja AM. Vois. Tai jos sitten tiedät sä digitaalinen kello ja sitten niin, kellotaulu. Niin. Eli siis jos kännyköissä mulla olisi niinku, että kello on 10 illalla ja sun kännykäs lukee kello on 10 aamulla, niin sit rannekellossahan se on sama. Totta. No niin, se on meidän vastaus. Joo. Kellot, jotka näyttävät eri aikaa, ovat digitaalisia kelloja ja toinen näyttää esim. Kello 6 aamulla ja toinen 18 eli 6 illalla. Kolmas kello on analoginen kello, joka näyttää kello 6. Eli me vastattiin oikein. High five! Eli sä sait yhden oikein ja mäkin sain yhden oikein. Eli me saatiin kaksi oikein. Ja kaikki muut eli me voitettiin kaikki. Me ollaan joo fiksuja. Kertokaa tänne kommentteihin, kuinka monta te saitte oikein. Mun mielestä ne oli niinku tosi outoja silleen, että en mä usko, että joku insinööri käy osaa. Niin nää oli tosi tyhmiä ja ärsyttäviä. Joo. Okay. Tässä oli tää video, ja Matildan kanavalta löytyy meidän yhteisvideo. Siinä me myös maistellaan näitä Bean Boozle-karkkeja, mutta siinä on taas tällainen twisti, että yeah, juttuja. Juttuja sieltä selviää. Joo, eli linkki löytyy tuolta infoboksista. Ja jos te haluatte, että me tehdään yhdessä taas video, niin laittakaa peukut ylös. Ja kertokaa muuten kommentteihin ehdotuksia, että mitä videoita meidän pitäisi tehdä yhdessä. Yes. Joo. Siinä oli kaikki tällä kertaa. Bye! Bye.